Lehto on vahvassa kehityksessä oleva rakennusalan konserni. Me listauduttiin pörssiin viime vuoden keväällä 2016. Me on jaettu tämä meidän tekeminen 4 palvelualueeseen. Meillä on toimitilat, asunnot, hyvinvointitilat ja korjausrakenteet. Talousohjelman rakentamisen lähtökohta on se, että pystymme ohjaamaan suunnittelua meidän yrityksen kertyneen kustannustietoisuuden avulla. Eli pidämme suunnittelussa vahvasti kynästä kiinni. Tällöin saamme parempaa jälkeä kustannusmielessä. Talousjohtajan rakentaminen on rakentamisen toimintamalli, jossa me oman ammattitaitomme avulla, kustannustietoisuutemme avulla pystymme tarjoamaan asiakkaillemme kustannustehokkaita järkeviä ratkaisuja. Viemme töitä työmailta tehtaisiin laadun ja tuottavuuden parantamiseksi, konseptoimme ja toistamme ratkaisuja hankkeelta toiselle samasta syystä. Tiivistetysti voisi sanoa, että talousohjelman rakentamisen mallin avulla kykenemme tarjoamaan asiakkaiden rahoille parempaa vastinetta. Me lupaamme näköalapaikan rakentamisen revoluutiossa. Meillä on mutkaton ilmapiiri, meillä on yrittäjälähtöinen ilmapiiri. Me emme rakasta byrokratiaa, vaan haluamme tehdä töitä. Tykkäämme ihmisistä, jotka saavat aikaan ja rakastavat tekemistä.